Joo, nimi Lauri Kauhotie. Juuso Puhakka. Puustisen Ossi. Joonas Turunen. Heikki Müller. Soitan kitaraa ja on pääasiallinen biisien kirjoittaja. Minun käyttötarkoituksena on semmonen ihan vaan perus juntti-idiootti. Juon kaikkien kaljat ja käyn ehkä välillä vähän keikalla ja soittelen näiden kanssa ja huutelen itse asiassa. Minä soitan bassoa. Soittelen toista kitaraa. Soitan kosketin soittimia. Yksi kesäilta tuli Juuson kanssa vähän haasteltu tuossa pienessä huppelissa ja tultiin siihen tulokseen, että voisi pistää tämmöisen prokkiksen pystyyn. Siitäpä taas sitten lähtenyt oikeastaan vyörymään. Kyllä, että olin pussioluella eräs kaunis kesäpäivä ja Lauri tuli kännissä puhumaan mulle, että haluatko äänittää muutaman biisin örinät. Minähän eka olin siihen, että painippa vittuun, mutta sitten se vaan jatkoi sitä hommaa sen, niin sitten ajateltiin, että äänitellään muutama biisi ja huomattiin, että oli hyvä matsku ja mietittiin, että ruvetaan ihan kahdestaan tekemään kunnolla musiikkia, niin siitä se sitten lähti. Joskus tuo Juuso taisi kysellä meikäläistä kitaristiksi tähän hommaan. Ja sitten tulin kitaristiksi tähän hommaan ja sitten jossain vaiheessa todettiin, että me en osaa soittaa kitaraa tarpeeksi hyvin tätä projektia varten, joten suosiolle siirryin sitten basson varten, että pysyin kuitenkin messissä mukana. Sekin taisi olla känninen ilta ja Lauri kyseli tuossa, että kiinnostaisiko tulla kokkeilemaan. Ja sittenpä tulin kokkeilemaan ja vaikutti helvetin hyvältä porukalta ja siitähän se sitten lähti. Juuson kanssa yhtenä kaljotteluiltana Keruukin kuppilassa Juuso sitten päätti kysäistä, että tuunko soittaa syntikkaa ja kertoi enemmän teidän bändistä ja projektista ja minkälaista soittajaa. Innostui asiasta ihan ja päätin lähteä mukaan. No siis Snow White's Poison Partyssa olin huutajana joskus aikoinaan Teemu Leikakseen, eli meidän rumpalin kanssa. Ja hetkellä Good Morningin lisäksi soitan bassoa semmoisessa bändissä kuin Kings and Kirosi. Soitan myös koskettimia bändissä nimeltä Blazer. Ja muita ei ole tällä hetkellä oikeastaan. Olen soittanut tämmöisessä lieksalaisessa nu metal bändissä aikanaan Pony. Me julkaistiin tuossa helmikuussa se meidän eka demo, We Listen to Those Who Should Be Mute. Kalja oli hyvä. No ensimmäinen keikka ihan ok. Olisi ollut paremminkin mennä, mutta siitä on hyvä jatkaa. Hyvät fiilikset nyt tässä vaiheessa, ei enää selkää saada ja niskat liikkuu. Helvetin hyvinhän tuo meni, että hyvä meininki oli keikalla ja yleisö tykkäsi ainakin tosi paljon. Itsekin jää aika hyvää fiilistä. Sitä vaan jatkaa. Tarkoitus olisi ensi vuoden puolella aloittaa täyspitkän tekeminen, ehkä julkaista uusi demo ennen sitä. Niin ja Euroopan rundi tietysti. Jos muistan oikein, niin 11 maata. Kreikka on eteläisin paikka, missä käydään. Ja sitten 13 keikkaa on tällä hetkellä. Niitä tulee varmaan vielä muutama Italian puolelle. Elikkä se on semmoinen parin viikon rundi. Pidetään hauskaa, juodaan kaljaa, heitetään hyvät keikat ja istutaan panisuuden alla.